Noniin. Noniin. Tänään me pelataan Backroomsia Elenin kanssa. Noniin, mitäs mä... Sano Haluatko sen koodin? Haluan. VDF Mikä? P9. VD. W. VW. F. Ei. Uudestaan. Ai nyt startataan peli. Joo. Ole hyvä kai. Oi vitsi, tää on kovaa. Noniin, tässä on meidän Backrooms gameplay. Kuuleeks sä mut? Ellen. Ei selkeästi. Ahaa. Tästä tuolla tapahtui. Kiintoisaa. Missä sä oot? Mä oon täällä. Missä sä siellä? Mikä tää sun skinissä on? Peura! Eikö oo hyvä? Onks tässä meillä on korvat? Joo, sulla on korvat. Okei, piirustus. No me tiedetään mitä tehdä. Mennään etsiä ne ladderit. Joo, me tiedetään. Hei, Joo, ei saanut sehän on. juosta, kun se Scuba on täällä jossain. Ai vielä. Mut sit vastaan, jos tulee kus. Tää on kyllä vähän hiljaiselta voice chatti tässä pelissä. Ei se oo vaan sit, et kuinka kaukana. Ei ladderihuone. Ollaan vaan fiksuja. Tai siis oonpa mä fiksu, mä löysin ne. Kohta Scuba tulee tähän kohta. Ai niin, muistatko silloin kun... Muistatko silloin kun me oltiin laittamassa näitä ländäreitä viimeksi, niin sit se tulee tohon kulman taakse, sit mä oon silleen... Oh shitings! Ei vitsi, mä sain. Yes. Avain. Joo. Mitäs meidän nyt pitikään tehdä? Meidän piti viedä se avain jonnekin. Me piti etsiä se joku huone täältä. Mut se monster kai tulee silloin, kun me ollaan paikoillaan kauan jossain tietyssä paikkaa. Joo. Jossain tietyssä huoneessa. Tai jos se kuulee meidät. No sori, ei se, musta tuntuu, että se ei kuule meitä. Kyllä se kuulee. Meillä on hirveä kiire, huomasin. Nyt kyllä kuuluu ääni, mä vannon. En oo ihan varma. Ja niinku tässä on tää peeking. Voidaan tehdä tälleen. Miten se toimikaan? Tolle. Oh? Ei, ja kuu. Joo, mä muistan nyt. Ota näytä mulle miltä sä näytät, kun sä piikkaat. Ei se varmaan näy toisen. Näkyykö se? Sä et liiku yhtään. Ei. Niin ei se näy varmaan. Sä vaan seisoit siis se tälleen. Se äyssi. Mennään vaikka tänne. Sä sen teit? Oh shiting. Juokse. Shitings. Mihin Ellen meni? Ai sä oot siellä. Vitsi, mä sain käy niin paljon. Sä vitsi taas kyykit tolle. Oh my god. No, kato miltä sä näytit. Mene tonne. Eiku itse mene tähän. Mä näytän miltä sä näytit. Tuu täällä on pimeä tälleen. Vitsi. Nää tänne. Älä juokse, se kuulee. Missä se on? Mihin se meni? Oliko se sun perässä? Ei, se oli sun peräs. Hirveästi kysymyksiä. Eikö se ollut sun peräs? Ja missä sä oot? Joo. Onko tää randomisti genereitattu nää kaikki mapit? Hei, täällä on ovi. Ai löytyykö? Niin, en mä tiiä. Missä oot? Täällä. Ovi. Ai niin, tässä on tää. Ei, mä vihaan tätä. Tätä me ei silloin päästy läpi viime. Ai niin joo. Okei, no niin. Nyt tulee lock in mode.
Ai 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 ai. Ai ai ai. Mä oon jumis. Mä voin liikkua. Ai ai, voi vittu. Hyppää vaan. Ai vitsi, mä säikähin. Mä en voinut liikkua, sit mä tipain. Ai niin, tuolla noin. Onkohan täällä sitä entity? Mut mitä siitä saa, jos pääsee siitä? Ai mistä? Totta kai täällä on entity, miksi täällä ei oo entity? Kohta se hyppää kulman takana sen. Ai. Mhm. Hei, me päästiin. Viimeksi kun me oltiin täällä, niin meillä kesti joku 10 vai? Mikäs paikka tää on? Tätä ei varmaan ollut viime kerralla. Täällä... Täällä jääkaa. Mitä sä haluat ruuaksi? Chicken McCurry. No niin, liikutaan ennen kuin se tulee. One chicken McCurry. Mennään Täällä on ruoka. tänne ylös. Täällä asuu joku ihan. Sniikataan täältä. Hei, tää on tää seuraava paikka. Aha, me ollaan täällä. Vitsi, me oltiin nopeet. Joo, muistat sitä, niin, koska mä painoin sen random koodin tänne. Oota, mä testaan uudestaan. Puhu vähän kovempaa, mä en kuule mitään. Ai niin, tässä. En! Mä pystyn puhumaan kovempaa. Ei tässä huoneessa Eli ollut tässä on mitään. mitään ID-kartta. Täällähän voi juosta. Mitä ihmettä? Ei tässä ekas paikassa ollut ketään. Joo, mä en muista. Ei, avaa auto. Mä en muista yhtään miten tää toimii. Eiks tääkin ollut se vitsin keltainen? Ei flasha. Nice. Almond water. Almond water. Miten näitä avattiin näitä ovia? Yhtään mitään. Toi oli F:ssä mä stick uppaan. Joo, F. Mä unohdin. Täällä on toinen flashlight. Täällä on myös almond water. Otan tuon almond water. Niin Ja siis eiks tääkin flash. ollut keltainen? Joo, mutta täällä oli tää joku ihme. Tää oli tää questi. Ja mä en muista, mä en tiedä niinku yhtään. Meidän pitää inspektaa tonne sisälle. Inspecting the car. No näytäs tätä nyt. Okei. Mistä se inventorin pystyy avaamaan? Kiistä. No, Jotenkin vaan toimit tää homma. mitä sä laitoit siihen? Mä testaan ne kaiken kaiken. Joo. Katsotaan tää koko paikka. Mut se on vaan joku... Kolmas. En mä tarvi Kolmas. flashlightia. Mut se on vaan joku järjestys. Kun se on... Enää. Punainen. Sininen vielä. Testaan. Mitä tää niinku tarkoittaa? No, Mä sain se auki! oh hiljaa, nyt kuuluu kovaa. Mä sain se auki! Joo, okei, hyvä. Mitä sä laitoit? Se oli siihen? koko ajan niinku, se oli koko ajan meidän nenän edessä. Se oli punainen, sininen, keltainen. Mä sanoin Se sulle sen. autojen Miksi tää ei nyt mene päälle? ojeja. Mä en tiedä kummasta mistä näitä. Mä sanoin sulle, että punainen, sininen, keltainen. No ois nyt mennyt laittaa se. Sä oot niin impisille, että sä et mennyt ite laittaa sitä. No, itse impisil. Sä oot ihan impisil itä. Mut täällä oli se. Täällä on Use almond water to restore your sanity. Nobody has survived after losing their sanity. You can seek the map. Yes.
Tää piti Niin, nyt täältä mennä. pitää etsiä niitä avaimia. Joo. Ja sit muistaa, että se vitsin Pekka perä. Tulee meidän Pekko. Ei mulla. Mun sanity Mun alkaa sanity on ihan pienentyä. Äkkiä seuraavaan huoneeseen. Ei Sydings! No tuolla! Tuu tänne. Vitsi. Ja. Vai itse. Kiinni. Mä ausseen. Mä otan tuon almond butter. Ja se tuli muu. Oi, Ei avain. avain. Yes. Eka avain. Me tarvitaan vielä 3. Eikö se ollutkin, että me tarvitaan vielä 3? Joo. Itse Matti Pekka asussa. Mä voin laittaa valmiin laittaakin. Mä menen seuraavaan huoneeseen. No, kai mäkin sit tuon. Tässä on tää huone, mihin menee avaimet. Ai, Ei no täällä on meneekö? yksi avain. Onko? Laitetaan tonne. Kai me sit voidaan laittaa. Ja sit siihen. Yeah. Joho. Laitoinko tänne avaimeen? Nyt enää 2 avainta. Sä et kääntänyt sitä. Joo. Ei se vaan- pysy kääntyy. Niin joo, totta. Tonne. Missä sä oot? Matti-Pekka tulee, Mä oon Matti-Pekka. täällä. Oh shit. Laitko kiinni? Se tuli, mä näin se juoksi siellä. Tuliks tää Matti Pekka täällä? Mä voin olla valmiin laittaa kiinni, jos Tuolla se kipittää. Mä en tiedä mihin huoneeseen me Missä se kipitti? Tuolla se kipittää. Jos me salaisesti mennään sen takana tälleen. Niin. Mut se on siinä nopeammin kuin me. Ei oo. Missä se oikein? Ai Mä tuolla. oon vuorollut. Tänä. Oliks tuolla ovi? Ei. Mihin sä... Mä menen turvaan. Jakutsi saa jäädä tonne. Mä tsiikailen vähän mitä täällä on. Itse asiassa mä lähden. Oh shitings. Nyt se tulee. Minä menen turvaan. Hehehe. Minua se ei nappaa. Mitä mä sit miin? Oh no! Chicken. Näki. Mut. Oho, se on tässä ovella. On tää. Tuli ovelle. Aha, näin kirjoitan. Kai mä sit meen. Se kämppää siinä, vitsi se on ihan... Se kämppää siinä. Miten mä pääsen sinne? Oho, se on tos. Mä distractaan, niin take a run for it nyt. Juokse! Mä suljen. Miksi mä oot siellä? Hello? Upsis. Toi oli vahinko. Toi oli oikeesti. Toi oli vahinko, mä vannon bro. Mä vannon. Kiitos.
Yes sir. Yes sir. Okei, nyt... Mitäs mä nyt teen tän? Nice. Easy. Noni, Amazing! Amazing! I did it. Jepi. Ai, me ollaan Ei. nyt tässä levussa. Vitsi. Ja, Mä näin Mä kun sä muistan kuolit. Se vähän meni köpelösti. it was Ma- not funny, bro. Mä otin kaikki sun almond waterit. Meidän piti löytää se. Jaa, mulla on jaa. Tää on sit se Niin tää monster. pitää vaan juosta Pekkaa kanssa. Vit- Pekkaa vaan. Hei, miksi sä jätit mut tänne? Ei, kun tää pitää mennä sneakisti. Missä sä oot? Pudlet. Esillä takaa täällä. Oi perkele. Säikäi. On silleen, että ne pitää meitä eli. Täällä ei näe Joo. mitään flashlightin kaakaan. Mä kämppään täällä piilos. Piiloudu. Kuoliks? Kirjoita chattia jos sä kuolit. Missä sä oot? Hei, Okei, tos kävi köpelösti. Joo, meidän pitää vähän karapua. Ei kun sniikataan. Jos tulee vesilätäkkää. Mä kuulin siis askeleita, että se tulee... Sä kuulet ne sen askeleet. Tuon tarvii avaimen. Se tulee! Se oli aukeaa! Mä piiloudun tähän. Missä se on? Mä kuulin se askeleet! Niin mäkin. Mä kämppään jossain ihan piilos. Mä en edes uskalla liikkua. Missä oot? Okei, tuu tänne. Tuu tänne, asalakana. Mihin se meni? Mä Se- tiedän, mutta mistä tää ovi aukeaa? Tuu turvaa. Tarvii Ei se oo breiki. täällä. Okei. Täälläkin on ovi. Kaikki ovet aukeaa, mä vaan olin. Tänne. Tää mun kämppäyslaatikko. Apataan tänne alas. Okei. Apat. Se ei kai voi nähdä sua, jos sä oot paikoillaan. Shootings! Mä kuulin sen. Niin mäkin. Mä oon paikoillani. Missä sä oot? Mä oon täällä sun takana, seinän takana. Okei. Se ei kai voi nähdä sua, jos sä oot ihan paikoillaan. Oh no, mä kuulen sen. Oota. Venä. Tuu lähemmäs. Tuu tänne. Ootko? Oh no. Nonni. Totta kai. Se on aina minä. Mä en ehtinyt edes reagoida. Noni. Hieno. Mut onks sul 2 ammata? Oh. Noni mennään vaan. Lisää. Speedrunnataan tää. Täällä on. Joo, speedrun, ota. Väistän nyt, mä en pääse ulos. Joo, noniin. Speedrun. Tästä Missä se on? tänne. Eikö täällä? Tää tässä. Noniin, speedrun. Anna minun mennä eka. Mennään tänne. Etään. Oh no. Mennään nopea tänne. Ovi auki! Hei kato! Katos mitä me löydettiin. Hetkonen nyt. Tässä taakse. Okei. I guess. Oli helpompi. I guess, bro. I guess. Tää on ihan miss me nyt Okei, ollaan? no niin. Ei kun me ollaan tää on tää hub. Tää on se mies. Vitsi me ollaan pelattu nopea tää. Joo. Mitä ihmettä? Meillä Jep, kesti mut tänne mä joku nyt tiedän, tunti. miten tää toimii. Meillä kesti tänne joku tunti. Jep. 2 tuntia legit viimeksi. Meillä on mennyt joku 20 minuuttia. Et sä et osannut tehdä mitään. Oon mä nyt tehnyt Okei. mitään kuule. Nyt sä oot tehnyt mitään. Täällä ei oo entities. Tässä oli silleen... Ei ollutkaan. tätä Tässä ei- oli silleen, että no niin, nää piti katsojat. matchaa. Katso, että tätä eteenpäin me ei olla vedetty, joten seuraavat roundit tulee surprisina. Tää on joku 3000 Kuuluuko nyt paremmin? Joo, nyt kuuluu paremmin. Mitä? Kyllä.
Tyyppi vaan avas. Ai. Miten Ei sä oo- avasit se? Ja sit täältä... Siinä pitis Onks täällä matchaa ne entity? kaikki jutut. No mitä Ei, tässä? nyt mä laitan valot päälle. Täällä ei näe mitään. Ai kiva. Onks täällä almond battery? Note. Vai almond? Mikä se almond oli? Mitä sä kirjoitat? Almond S4. Mun mielestä. Venä mä voin tsekkaa. Invalid out. Mitä Valid tässä out. pitää tehdä? Pitää varmaan laittaa almond. Onko se salasana it heard you? It. Ei, oliko se Heard. it vai aihe? Venä. En mä tiedä, mä voin katsoa. Siis me ollaan ausseja oikein. Laitoinko sä sen siihen? Toimiks? Eli nyt mä oon tietokoneella sisällä. Täällä on hirveästi kaiken maailman juttu. Itse me ollaan ausseja. Miksi me laitettiin ne viivatut Okei, salasanat? mä nyt luen. No niin luo. To protect our survivors, we placed restricted areas in high security. Mä en tiedä pitäis. Jes, mä pääsin sisälle koneistoon. Habitable zone. Mikä ihmeestä me tultiin? Tultiin ykkösovesta. Ykkönen, tässä on ykkönen. Mitä nyt pitää tehdä? Mä tiedän. Ai niin joo, tähän tarvitsi sen. Voinko mäkin tehdä joskus jotain? Oh. Hei varo, oota. Ennen kuin sä meet sinne, niin kato. Stay in the light. Joo, stay in the Mitä? light. No käytä nyt flashlightia täällä. Oh no. Mitä Mikä no oli? Mikä ihme oli tuo? Eli täällä on niinku oh no. Ei, älä meidän mene juosta vielä. täällä Älä mene pakoon? vielä. No niin nyt. Jostain. Joo, mihin pitääks... Meidän kai pitää mennä noihin huoneisiin silloin kun menee valot pois. No totta kai. Mitä Eikös? sä ajattelit? Joo. No kun mä en tiennyt missä ne on. Oh no, mä en oo menossa tonne. Oota, ei vielä. Siellä äänet kuuluu huoneessa niinku. Otetaan, että menee toi. Älä... Mitä ihmettä sä teet? Oh no. No niin. Juokse tänne. Joo. Huhhuh. Juokse. Vitsi, toi on ihan aussi toi tyyppi. Okay. I guess I'm a pro. Tuolla ei yhtään mitään. Huhu! Mähin. Oi vitsi, mihin mä nyt menen? Juoksen varmaan tonne. Mä mennä tähän. Ja sit mä juoksen tonne. Puhu chatissa jotain. Tää on todella tylsää. Tai siis enemmänkin tää on pelottavaa. Minnekä mun pitää mennä? Mulla varmaan pitää käydä jokainen huone tietty läpi. Sitten pitää mennä tonne. Okei, katsojat. Nyt me juostaan henkemme tänne. Näin. Jossain näissä ovissa on varmaan reitti pois. Se reitti on täällä.
Vitsi mä oon hyvä. Vitsi mä oon hyvä. Missä oot? Sä sait mut takas. Joo, mä oon hyvä. Mä olin jo nukkumassa. Vitsi sä oot ihan haussa. Noniin, me ollaan nyt jossain tämmöisessä paikassa. Joo, täällä. Okei, täällä piti etsiä joku ovi tai jotain. En tiedäks sä niinku tän. Kun eihän me oo pelattu tätä. Mä jossain vaiheessa näin jotain. Ok, siihen asti. Flashlights. Oi jes, vihdoin. Run! Mitä Ihmettä. vittusta Mitä vaan? piti tarkoittaa? Ei ne voi tulla valoa. Hei, älä mene sinne. Mihin meidän sitä pitää mennä? Miksi se tulee noin lähellä? Ei se pääse valolle. Miksi Ei se se, tuli pääse, sinne? ei se pääse valolta. Me ollaan tässä safeen. Mitäköhän meidän pitää tehdä? Vitsi toi pelottava. Mitä? Mitä? Okei. Mut siis mä mietin tossa, kun me mentiin tonne, kun se tyyppi tuli sieltä pimeästä, niin pitääköhän meidän mennä näihin rakoihin? Ei. Ei tosiaan Toi pidä. huono idea. Meidän pitää pysyä valossa. Ei mä edes päästä sinne rakoihin. Siis se oli joku Eikö siis kyllä hämähäkki, pysty jolla oli joku... päästään tänne rakoihin? Me testataan. Koska me kuitenkin riispataan sähän kahdesti venet. Mut me tarvittais kyllä flashlightin. Joo, no niin. Ota se Onks- flashlight sun takaa. Ei mul oo. Katso sun taakse! Ah. Joo. Niin, juostaan tohon reikään. Me oma reikään, me oma. Ei täällä oo Ei ketään. se oo tulossa. Ehkä se liikkuu. Mitä vittu? Mitä vittu? Mitä toi tarkoittaa? Ai, mä jäin jumiin tähän. Mitä? Tapahtui. What? Aha, no. Kuolin. Me sit mennään yksin. Mutta toi pitää kyykki. Ja päästään. Mä pelottaa, että täällä tulee sellainen Saat sitten huomata, että sun Ei, katos. mikki Mistä nyt pääs? Mene vaan sinne joo. Ai, Oi, päästiin me. Mitä? olipa helppo. No niin oli muuta. Tai no siis mä kyllä kuolin, mut... Se oli se putken syy. Älä mene sinne, niin, me alle. tultiin sieltä. Vitsi, sulla on flashlight. Ovi. Ei ole. Lukos. Hei, täällä on joku koodi. Ei okei. Mitäs? Tää toi. Mitä mä kuulin jotain ääniä? What the fuck? Hei, toi ovi aukes. Ei, Ei mä en mä tiedä. Chatti. Hups. Blind it and run. Okei, Wilson. Jos tulee Ei mulla oo monsteri, flashlightti. niin sit sun pitää flashaa. No silloin mun pitää mennä edellä. No mene Toivottavasti edellä. täällä tulee joku flashlight. Olisiko täällä jossain flashlight? No, mennään vaan. Hei, tossa on Täällä. flashlight. Yksi näin. Mä sain flashlightin. Okei. Mun mielestä täällä oli joku dogi. Ei oo myöskään ala. Hei, tässä on tämmönen kaapeli. Miksi sä et laittanut tätä? Protektaa mua. Mm. Eikö se vähän niinku avaruustehtävä? No jotenkin Tällainen kai. wire. Mä en tosiaan tiedä mitä mä teen. Tuu pois sit. En tuu. Flashlight pois, mä en näe mitään. Okei. I guess mä tein jotain. Ei, musta tuntuu, että se meni vaan väärin. Pois tieltä, mä en näe sitä. Itse. Ai vitsi. Ei täällä on toi. Jes, mä Tässä on joku. protektaan sua. Mä Me katson, saadaan ettei kaikki ketään tuu takaa. Mitäs teillä?
Tää on aika scary place. No niin, Okei, hyvä. mä sain tehtyä ton. Siinä tulee vihreä valo. Tuliko siinä vihreä valo? En mä muista. Niin mä saan tehdä. No tässäkin Täällä. sit. Mä protektaan Se sua. oli kiva äiti. Okei. Meillä on Ei täällä on ovi auki. Mitäs täällä? Ei ovet on auki. Varmaan kun ne... Kiva. Mennään, mun pitää katsoa mun Kyllä mä sen. Mulla ei oo sit almond wateria. Mä oon puolessa välissä sanity. Pickpocket. Ovi not open. Ovi open. Okei, katso, me etitään nyt niitä generaattoreita. Toivottavasti... Täällä ei oo mitään. Tuolla on tällainen generaattori. Mut ei me nyt sinne päästä. Katsotaan. No hyvä. Toivottavasti se ei tässä videossa pätki. No se ei kenenkään muu. Niin. Hei katos, täällä lukee nää, mitä me ollaan laitettu päälle. Me tarvitaan enää 6. Venää. Best substance. Sä pystyt... Station. Se... Siis täällä ei oo yhtään ketään täällä paikassa. Meillä ei ole yhtään mitään täällä paikalla. Mun sanity loppuu. Ellen, mä kuolen kohta. Onks sulla se... Ei onks sulla mulla oo mitään almond almond wateria? wateria. No vitsi. Ei, mä join sen. Mä kuolen kohta. No, mä otan sua viimeiset sekunnit. Etsitään almond wateria. Joo, mulla on Joo. ihan lopussa. Mulla tuli äsken semmonen efekti. Joo. I guess mä sit vaan kuolen. Mennään sit tänne. What the fuck? What the Nyt fuck? pitää juosta, juokse. Sulje ovi. Okei, mä suljen tämänkin veneen. Okei, me nähtiin Joo, joku meidän dogi. pitää mennä tonne. Mä sanoin sulle alussa, että täällä on joku dogi. Joo, Mä katsoin jonkun video tästä pelistä. joo. No niin mennään. Ei kun mennään tonne, koska me ei käyty siellä vielä jossain syystä. Se on varmaan kämppii Me siellä. voidaan vaan blindaa se koira. Okei. Ja juosta sen ohi. Se katos. Olisiko almond wateria mit? Hei, täällä on generaattori. Laita ku- se päälle. Mä kuolen sit kyllä kohta. Ai joo. Joo, mä etin almond wateria. Noin toin pää. Ai, mihin sä menit? Missä oot? Mä kuulen koiran ääniä. Mä oon täällä käytävällisessä Mä- huoneessa. Hei, mä laisin almond Mun wateria. sanity loppu nyt, mä kuolen nyt. Moi moi. Nähdään myöhemmin elämässä. No niin, katsojat, mä kuolin. Voi kuinka ihanaa. Mitä? Juokse! Miksei juokse? Mitä tää tekee? Mistä pitää tuollaista ääntä, bro? Aha, noniin. Miksi se ei juossut?